Miksi sitten keskustanuorten puheenjohtajaksi? Jollain tavalla se ajatus on pyörinyt mielessä aina, mutta saatuaan perhettä sitä kuvitteli, että se on poispyyhitty vaihtoehto. Ikään kuin ihmisen pitäisi olla sinkku, villi ja vapaa, voidaanko olla nuorisojärjestön puheenjohtaja. Mutta nyt tämä tuli sopivaan väliin ja halusin tarttua härkää sarvesta kiinni ja lähteä kisaan mukaan. Halusin tarjota teille yhden vaihtoehdon lisää oman elämänkokemukseni, mielipiteiden ja persoonani myötä. Enää en halua olla vaihtoehto. Vaikka vuodet on opettaneet nöyräksi ja vetänyt maton jalkojen alta useaan kertaan, niin olen löytänyt takaisin sen palavan halun vaikuttaa ja näyttää teille, että minä pystyn tähän. Minä haluan olla keskustanuorten puheenjohtaja ja toivon, että saan teiltä tuen ja luottamuksen sille työlle, jota lähdetään yhdessä viemään. Se voima tälle työlle lähtee alhaalta ylöspäin, koko jäsenistöstä. Tietenkin on hyvä muistaa, mitä keskustanuoret oikeastaan ovat. Olemme koulutus, vertaistuki ja vaikutuskanava yhteiskunnallisista asioista kiinnostuneille nuorille. Ja näiden valossa mielestäni seuraavan 2 vuoden aikana tulisi keskittyä seuraaviin asioihin. 1. Koulutus ja vertaistuki. Perusjärjestötyötä ei tule unohtaa. Meidän on myös sitoutettava nuoret nykyistä paremmin puolueen toimintaan, jotta nämä eivät tipahda matkassa saatuaan perhettä, työllistyttyään tai täytettyään 30 vuotta. Tämä on sekä keskustanuorten että koko puolueen etu. 2. Keskustanuoret ovat vaikutuskanava. Vaaleista on tavoiteltava voittoa. Tulevaa 2 vuotta värittää niin vuoden 2014 eurovaalit kuin vuoden 2015 eduskuntavaalit. Nämä ovat myös meille nuorille tärkeitä vaaleja, sillä kyseessä on meidän tulevaisuus. On talouskriisiä, sote- ja kuntauudistusta. Näiden valossa esiin siis nousee sekä talouspolitiikka, kansainvälinen politiikka että sote- ja kuntapolitiikka. Näistä minulla on kokemusta ja tietoa, joilla viedä keskustelua ja tavoitteita eteenpäin. Aina vaalivoittoon asti. 3. Keskustanuoret ovat puolueen omatunto. Aatekeskustelua tulee pitää esillä. Meidän on käytävä keskustelua muulloinkin kuin vain periaateohjelmaa tehdessä. Ilman keskustelua meillä ei ole mitään. Ilman aatetta meillä ei ole mitään. Menestys pohjautuu pitkälti hyvään aatepohjaan. Ja tämän valossa, jos keskustellaan, saadaan myös uusia